Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Tällä kertaa olisi monsterikamerat testissä. Tämä on semmoinen testi, mikä mun on pitänyt tehdä siitä lähtien, kun sain Huawei P20 Pro puhelimen käsiini. Elikkä Lumia 1020 versus Huawei P20 Pro kamerat. Ja tämä ihan vaan sen takia, koska molemmissa on noin suurin piirtein 40 megapikselin kamera, niin kyllähän nyt tuommoista pitää testailla. Tästä ei nyt tule mitään kovin syväluotaavaa, tiukkaa analyysiä, vaan ihan tulkitaan omia räpsyjä tuossa tietokoneen ruudulla. Ennen kuin mennään arvostelun pariin, niin tässä yksi nippelitieto. Tekniikkaluolan kanavan ensimmäiset videot on kuvattu Lumia 1020 laitteella. Miettikääpä sitä. Mutta nyt eteenpäin. No jos katsellaan ihan tätä ulkoista kauneutta näissä laitteissa, niin nehän on aika erilaiset. Elikkä Lumiassa toi kamerajärjestelmä, jos näin voisi sanoa, niin se on istutettu tommoseen aika messevän kokoiseen kyhmyyn tonne puhelimen taakse. Kun sitten taas Huaweissa noin kolme kameraa on aika siistissä rivissä tuolla yläkulmassa. Toki siinäkin on pientä kyhmyä havaittavissa, mutta ei nyt läheskään tällaista pylpyrää, mikä tuossa Lumian selkämyksessä on. Että siinäkin nähdään, että onko tämä nyt sitten 5 vuoden kamerakehityksen tulosta vai mikä on meininki. Mutta yhtä kaikki, molemmista kamerasta löytyy optinen kuvanvakain. Siinä nyt semmosia yhteneväisyyksiä sitten löytyy. No mutta, mentäskö sitten katselemaan niitä kuvia, koska niitä vartenhan te tänne olette tulleet. Ja ei muuta kuin eteenpäin. Otetaan ihan tähän alkuun tällainen peruskukkakuva. Molemmissa kuvissa kontrastia on mukavasti, ja ne näyttää ihan hyvältä. Mutta tietysti kun puhutaan 40 megapikselistä, niin meillähän on tätä zoomausvaraa niin sanotusti. Eli tässä nyt sitten nähdään Huawei versus Lumia. No, tässä kukkakuvassa mä tykkään itse asiassa enemmän Lumian tavasta käsitellä näitä yksityiskohtia. En osaa antaa sille mitään järkevää perustetta, mun mielestä se vaan näyttää paremmalta. No sitten otetaan tämmöistä yleismaisemaa, missä on sitten paljon kaukana olevia yksityiskohtia, niin saadaan sitten tästä vähän pureuduttua näihin vähän tarkemmin. No nyt sitten, kun ollaan tässä niin sanotusti lähietäisyydellä näistä yksityiskohdista, niin Lumiassa nämä yksityiskohdat sitten taas tässä kuvassa niin menee vähän tämmöiseksi utuiseksi tai sumuiseksi, kun sitten Huaweilla taas on tapana hiukan ylikorostaa näitä yksityiskohtia. Mutta kyllä mä nyt sitten taas tässä ehkä pidän enemmän tästä Huaweiin tavasta. No, sitten tässä on tämmönen peltomaisema, missä on talo tuolla taustalla. Ja sitten kun zoomataan oikein pitkälle, niin siellä huomataan, että siellä on ihmisiä pihalla. No toki, ei nyt voida olettaa, että sieltä näkyisi kauheasti yksityiskohtia. Että kyllähän tää rupeaa meneen semmoiseen Indiana Jones Fate of the Atlantis pikseli hässäkkään. Mutta yhtä kaikki, erittäin hyvä, että tuolta pystytään erottamaan edes nuo ihmishahmot. Mutta tässä, no, sanokaa te mielipiteenne, kumpi on parempi. Heittäkää kommentti. No sitten otetaan tähän loppuun vielä tämmönen pimeä kuva vertailu. Tässä nyt heti nähdään, että kyllä Huawei tämän vertailun kyllä vie ihan satanolla. No, toki hämäräkuvaus on yksi P20 Pro parhaita puolia. No, suoraan sanottuna eihän tuolla Lumian kuvalla ole oikeastaan mitään jakoa tässä kuvaparissa. Toki pitää muistaa, että kyllä se 5 vuotta kameratekniikan kehitystä pitääkin näkyä jossain, koska muuten me voitaisiin ihan hyvin kuvailla 5 vuotta vanhoilla puhelinkameroilla. Noin, siinä nyt oli tuommoista nopeata vertailua. Eli pääosin ihan päteviä kuvia molemmat ottaa. Se nyt oli tämmöinen perusjana siinä, että Lumian kuvat on jonkun verran tummempia kuin Huaweiin kuvat. Mutta toisaalta ehkä sitten jälkieditoinnissa, niin se saattaa olla parempi, tämä Lumian tapa hiukan tummentaa sitä kuvaa. Ja sitten se huomio vielä oli tehtävä, että tossahan Lumiassa sä et pysty ihan suoraan jakamaan niitä suuren resoluution kuvia. Eli sun täytyy ensin viedä ne tietokoneelle ja sit sä pystyt sieltä ne jakamaan. Toki jollain file managerilla sä pystyt ne sieltä sitten esimerkiksi OneDriveen heittämään. Mutta tämä ihan perusjakotoiminto ei toimi näille suuri resoluutioisille kuville, kun se on taas Huaweissa helpompaa. No, toki Lumia noin puhelinkäyttöjärjestelmänä, niin eipä sitä nyt enää hirveästi muutenkaan tarvitse käytellä, niin tämä nyt on vähän tämmöistä niin sanottua turhaa kommentointia.
Noin, eli nyt sitten tässä nämä tämmöiset perusprinsiipit tähän loppuun. Eli Lumien kuvat oli aavistuksen verran tummempia verrattuna Huaweiin kuviin. Huawei ehkä hieman ylikorosti tai korosti enemmän noita yksityiskohtia. Lumiassa ne taas oli hieman semmosia utuisempia, vähän silotellumpia, vähän semmosia HDR-maisia toisin paikoin. Ja sitten se, mikä erotti nämä kamerat ihan selkeästi toisistaan, oli hämärä kuvaus kautta pimeä kuvaus. Eli siinä Huawei kyllä vei voiton. Mutta täytyy sanoa, että mä olin kyllä positiivisesti yllättynyt Lumian suorituskyvystä noin kaiken kaikkiaan, koska puhutaan kuitenkin laitteesta, joka on julkaistu vuonna 2013. Silloin ei ollut vielä edes tekniikkaluolan YouTube-kanavaa olemassa. Muistakaapa se lapset. Näin, tässä tämmöinen pieni hassun hauska kuvavertailu näin tiistain ratoksi. Heittäkää ihmisille kommentteja, mitä tykkäsitte. Olisiko kiva nähdä tämmösiäkin, ettei vaan aina niitä pelkkiä unboxingeja ja arvosteluvideoita. Eli siis vähän tämmösiä munkin näkökulman puhelinvideoita, sun muita tekniikkavideoita. Mutta yhä edelleen, tässäpä tämä video. Jos tykkäsit, heitä yläpeukku. Ja kanavankin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.